Se on Missä vitussa sä oot? lutskuttaja. Lutkut. Mikä Mitä? se oli? Aha. Nyt mä oon jossakin järvellä. Nyt mä oon jossakin talon sisällä. Mä olin äsken talon sisällä. Mä en talon sisällä mennä. Mä näen tuolla taloa, mä tuun sinne. Tuu 3 panosta saa. Niin, semmonen, mä olen punalutsku ja... Aivan jaa niin, mä en tiedä mitä vittu sä höpisit siellä. Ebin. Oot sä täällä yläkerras, joo. Sattuks? Hei, tää on lauta. Pesäpallon mailla, saatana. There are Red Echo zones in your area. Rendezvous at the zones and secure your position. We will provide reinforcements until the area is clear. Then we will move to extract. Out. I'm out of magazines. Mulla on 8 panos. Haistaa vittu. Miten sä sait tommosen asun niinku heti alussa? Tossa oli. Paljon sen panoksia? Sit mulla on tämmönen. Sit mulla on tämmönen. No niinpä tietenkin. Sit mulla on... Niin näin. Alas. Noniin. Sitten huolta nenätykkoisuutta vähän se. Se on kuitenkin tärkeetä. Mikä ihme? Okei. Okay. Me no like this. Ei täällä ole joku avain. What? Avain. Joo, täällä näin. That's my gun. Se on mun ase. Älä koska siihen. Tuossa on mun panoksia. Hei! Mä tarviin kans panoksia. Ei tää avain tarvii varmaan johonkin. Ai mitä? Mulla on tämän jälkeen 1 lipas. Mä näen tuolla pihalla on aika paljon zombi. Mitä? Niin pelataan joo. Sä muuten uunnet sanoa, että pelaat. Niin. No joo. No ihan sama. Tuolla pihalla on aika kiva määrä zombeja. Voisi tässä sniper niitä tästä vähän sen kivasti. Tosta noin. Hei, tää tulee zombi. Mitä? Sniperilla päähän ei kuollu. Tää on kiva. Yleensä 2 panosta päähän, että kuoli. Miksi se ei kuole? Miksi tää zombi hyppäsi ikkunasta tulos? Se lähti mua pakoon. Ei kun ei. Eikä se vittu kuole. Oi vittu. Hui saatana ei. Täältä tulee kans. Kuole. Ne tulee vittu ikkunasta eikä mä ampuu niitä. Hui. Vittu siitä. Mene helvetti mun edestäni, saatana. Paska. Mene sinäkin helvettiin Miksi siitä. nää ei kuole? Vittu! Suomi! Mitä mä selitin? Sösi. Mut eiks nää kuole vittu? Kuolee, mutta niillä on enemmän helttiä kuin normaalisti. Nyt mulla on 11 panosta. I got 8 rounds left. Hei, Vittu. Ei mulla ei täälläkään sun ole. lyöntiasetta. Ja mulla ei oikeastaan helttiä. Mitä toi on? What is that? Mitä tässä voi antaa elämää? Mitä mä voin Niinku sniperi. Mitä mä voin niinku... I got 8 rounds. Jos lähtisit se lippaan takaisin, olisi kiva, että vois ampuukin ton kaverin tosta. Kyllä näki... Hui, saatana. Ei mä vois poistaa. Joo, just tommonen. Hyppy. Mä... Hei, tässä oli. Ai nää laadat on niitä, millä paikataan näitä ikkunoita. Mut millä mä vittu paikan? Mä tarviin lisää panoksia. Hei, ai niin. No mulla sentään veitsi. I'm a ninja. Meneekö tää avain kenties johonkin? Kato. Hei vittu, voidaanko mä verta? Miten mä hilon itteni? Mä taidan kuolla. Mä selvisin.
Kattas avain. Okei, tossa on pyssy. Ei, mihin vittu se avain voit käyttää? Mikä pyssy tää on? Että on tää sama. Aja. Ei vittu täällä. Pitää vittu ääni täällä kuuluu. Kuulut säkin? Joo. Ei vittu. Vähän kuumottavaa tää homma. Kun mulla ei yhtään panoksiakaan missään. I'm empty. Olisiko tää vähän järeempää asetta niin? I got 8. Mä löysin ihan pistolissa 8 panosta. Onko? Joo. Päästä. Niitä voi ampua yhdellä panoksella päähän, niin ne kuolee. No, ammu seuraava. Voi vittu, me tuhlattiin saatana yksi panos. Hetkinen. Ei täälläkään oo mitään. Hei, nyt mennään kattoo alhaalta panoksia. Alhaalta panoksia. 3 plus 2 plus 2. Be advised, multiple contacts approaching zones at 2-8 Alpha. Do your best to hold. Mitä vittua? Mä juoksen tän kämpän ympäri. Voi vittu, hei. Mitä? Noin kuolin. Missä sä oot? Täällä, sun takana. Niin. Tuu tänne kellariin, tänne. Mä oon tässä, takanas. Takanasi. Joo. Ihan niinku takanas. Voi Käänny. vittu, mä sanoin. Koskaan rääkkitää. Tässä No, näin. varo. Tule. Missä? Tänne. Joo. Voi vittu. Mulla ei aina. Tuu tänne. Minä Ketin sä... Tule siis. Skypeista. Se jäi sinne, he. Joku ei. Jaino, minä Nää tänne. korostin Skypein kotulle. Vittu rupee ärsyttää, kun toi huutelee tuolla. Shut your mouth, Tuli tänne joku vai? Joo, et sä kuule, kun se höpöttää. Perkele. Hei, tänne tulee vähän vieraita meidän kylään, niin... I got 5 rounds left. 5 panosta enää. Hei, tässä on ihania aseita. No, tossa on lekaa ja... kirvestä ja... Mut missä voi ottaa niitä? Näyttää mikä tää on. Ammu vittu paska. Voi vittu. Noin. Onks sul pillereitä? On, mut missä mä käytän niitä? Panna ykköstä ja sit sieltä valitset sen. Noin, nyt Varo. mä käyn. Pilleripappa tulee. Voi saatana. Mä ammun. Ammu päähän. Se kuollu. Mä ammun se... Mitä? Mä ammun se päähän vaikka kuinka monta kertaa. Oi vittu se sattu. Panokset loppu. Mä tarvin pillereitä tai jotain. Jäähän vitun äkkiä. Tuolta tulee tuolta toisestakin ovesta niitä. Hei, mä tarvin vittu pillereitä. No ylhäällä aika paljon. I got 4 rounds. Jääkö se niinku siihen seisomaan? Mun on pakko, nyt on pakko lähteä liikkeelle, hei. Häh? What happened? Vittu sano sit henkiä. Hei saatana. Sä tapuit mutki. Tää sun tyyppi. Niin. Vedetään vielä toinen ainakin. Joo. Miten se... Näet sä kun se häröilee tossa ympyrää jotakin? Se on. Moottorisahan mun. No, kai Jannu Arttu saatana täällä. Dersel. Eikö Tosta... se on friendly vai jää? Hei, tässä on tää... Ai niin, tää avaimen alakerta siihen lukkoon. Hei, missä sä oot? Mä oon täällä kellarissa. Mä tuun sinne kellariin. Mulla on moottorisaha. Mut kun ne kaikki avaimet jäi... Check this. Ei vaan siis ne kaikki aseet on tuolla ylhäällä. This is the United States National Guard. There are safe zones in your area. As per the National
National Pandemic Ootko varma, että se menee tohon? Maker Initiative. Hold until the area is clear. You will earn extraction to safety. Kai se menee tosta läpi. Huip. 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 Joo. Pitää käydä hakee tuolta ylhäällä. No älkää paito, kun tästä ovesta ei pääse läpi moottorisahalla. Mä koitin mennä tosta ovesta niin läpi moottorisahalla. Ei pysty. Silleen no logic. Moottorisahalanhan ei pääse tietenkään niinku... Tiedätkö... Läpi Ei. ovesta. Se on ihan niinku... Out of the question. Noniin. Mä otan täältä vaan... Mä menen keittiöön hakea kaikkea tavaraa, mitä mä vaan saan. Mutta kyllä se 3 käy. Mä menen tuonne yläkertaan, mä menen yläkertaan. On 3 käy. Jes, mä saan pistolin täältä. Täällä on joku ansa. Täällä alakerrassa. Okei. Okay. Siis zombiansa. Mun mielestä vittu Joo. ihmisansa silleen, da fuck. Tää lapio on varmaan hyvä. Joo, mulla on tää moottorissa. Mä haluaisin kokeilla tätä johonkin zombiin. No, oot, tulee zombi jostain. Tai jotain. Miksi tänne yhtäkkiä tulee heti hirveästi porukkaa, kun me tultiin tänne? Tuolta tulee. Täältä tulee. Bensa loppu. Ei mä haluan lyödä sitä tällä näin. Se vuoda. Joo, mä huomasin. Liikkuis jo. No, mitä mä voin ottaa? Noniin, pandake. Noniin. Hostile contacts moving west-northwest at grid 30019er. Contact imminent. Out. Mä tarvin jonkun hyvän kättä pidemmän aseen. Mä löytän jonkun, jolla saa pistettyä turpaa hyvin. Hei, Joo, mä huomasin. me vuodaks vai? Ää. En tiedä, no mä otan... Jos et sä niinku pysty ottaa mitään niistä, niin silloin sä et vuoda. Niin mä katoin ihan varmuuden vuoksi. Mitä ne pystyy peittämään? En mä tiedä. Kun tää homma, nää muut vielä nää kaikki tarvikkeet mitä tarvitsis, niinku muutkin tarvitsis. Niin. Jotenkin vähän ärsyttävää. Mennään ulos. Juvena mä otan tässä takaton. Hei, tuolla on panoksia. Missä sä oot? Mä oon kellarissa. Onko siellä panoksia paljon? 2 tollasta. Jätä mulle siellä vähän sen. No, täällä. Noniin. Mä en pysty ottaa enempää edes. Nyt mulle pitää vielä löytää vaan aset siihen. Eikö sun laudat pitäis ottaa? En mä tiedä. Tai siis kun niillähän voi peittää niitä ovia. Mä en tiedä miten. En mäkään. Mene nyt siitä. Vittu liikkuu. Ai ulos. Ei, mene vaan sinne. Joo, tuu. Hei. Toi kaveri kuolee ihan just, se vuotaa. On valmiina, on varuillas, toi kaveri kuolee ihan kohta. Joo, siellä on yksi. Hei. Ei se kuollutkaan toi tyyppi. Nyt mä luulin, että yksi kuolikin, mutta se olikin ihan toinen. Löytäis nyt sit vielä... Tuo pihalla on ammuksia kans.
Mitä sä ajattelet, kun mä lähteä sinne kaikkien keskelle? No, tossa oli... Tossa ihan tossa ikkunan vieressä. Niin. Missä sä oot, hei? Täällä keittiössä. Keittiössä? Missä kerroksessa? No, ekas kerroksessa. Alakerrassa. Ui vittu, en mene tuonne, sieltä tulee zombeja. Me sinne päin, tuolta tulee kavereita. No niin, täältäkin tulee. No, Ui saatana, täältä tulee paljon. meillä on pakko vetää jolot tosta. We have no choice. Tulet sä? Joo. Nehän ei ole hirveän nopeita, niin sä voit säästää huomioon niinku kävelemällä vaan. Miten täällä on joku tyyppi? En mä tiedä. Nyt koitetaan löytää mulle ase. No tuolla oli panoksia tullut ikkunan vieressä. Mä nyt en oo sitä ikkunaa vaan sen aseen perässä vähän niinku. Niin, mut siis sieltä sais panoksia kanssa. Mä katson, että onks tässä. No vittu. Hei, Täällä- tossa se on. Täällä on aseita. Missä sä oot? Hei, ne on varmaan haulikkoaseita. Missä sä olet? No on tässä. No, et Niin. muka muista. Oot sä tossa? Tossa on joo, mä näen sut. Enhän mä. Niin. Panokset loppu. Hyppää. Okei. Mulla on kyllä vitusti panoksia ja kaikkea. Eri aseihin. Mä en tiedä mistä... Ui saatana sais aseita. No nää. Mä menen tuonne latoon kattoo, onko siellä aseita. Tai tällä ladon viereen. Ne ei kuole. No ei sitä. Miksi ota tuota bensaa? Vittu tää on pelle jätkä kyllä oikeesti. Voi vittu panokset loppu. Taas. Panokset loppu toisessa kesässä. Missä sä oot? Mm. Hei, täällä on tämmönen paja täällä ulkona. Siellähän mä oonkin. Don't lose it. Over. Joo. Mennään tonne yläkertaan. Joo, jos mietin sitä samaa. Kato vaan onks tässä Joo. vielä jotain. Tuolla on bensaa. Ei oikein näe tässä silleen. Tarvitsen se bensaa niinku autoihin vai miten? Ei kun mä tarvisin sitä moottorisahaa. Ei mulla on ammuksia, tai siis silleen niinku, jos mä ottaa ne pois vai miten. En mä vaatii. Mä kyllä tuolla tee mitään, jotta tää toimii. Noniin, nyt mulla on taas vähän bensaa. Mennään tonne pellolle. Tuolla on, tuu tänne. Tuolla on, näetkö, tuolla on valoa. Mennään katsomaan mitä siellä on. Tuolla on nuotio. Täälläkään ei oo kyllä mitään. Mulla on ihan pas niinku fucked up here. Nee. Hei, täällä on joku autotalli tai joku tämmönen vaja. Mä kuolen. Pääsin sengästä liikaa. Kuolet. No se, ei vittu. Tänne on avain. Vitu feikki olet. Eli sen panoksia johonkin Ei tästä pääse. Vittu. Tää on jatkaa vittu ihan paska. Housussa oikeesti. Mennään katso täältä puolelta taloa. Hei, täällä on kellari tai tämmönen bunkkeri tai tämmönen. Käde siikaa. All parties be advised. There are Zeke inbound on grid marks November 3. Siellä on avain kanssa. Mitä mä tällä niinku teen? Hei, tuu tänne, tuu tänne. Contact momentary. Out. Mistä mä tiedän, mihin tää avain menee? Kokeillaan sanoa noin. Mut miten se menee siihen, jos se menee? Nee. No, tossa, kokeile tätä. Siihen vaan maahan. No, Ei tossa oo nyt mitään järkeä vittu. Ei tuo paska toimi jonkun takia. Hei, meidän pitää lähteä jonnekin nyt. Tuolta rupeaa zombeja tulee ympäri. Attention survivors. Regain niin pitää. control of zone A. Voi. Olis mä aina.
Kyllä kai. Ui saatana. Ui saatana, hei. Vittu, tuollakin on saatanasti. Tulikohan tänne näitä nopeampia zombeja? Eikö ne muutu vaan niistä pelaajista? Hei, täällä on tämmönen pari rekkaa. Oiskohan täällä? Tuolla on taloja tuolla. Mä nyt ei sillä välitä noista zombista, mä yritän vaan päästä tästä niinku lävitse. Kiivakseeko semmonen kunnon pappa sinä? Vittu sit ei pääse, kun se on rajojen ulkopuolella. Voi vittu. No, ja kuollaan tänne. Ois päässyt näitä autojen päälle edes turvaa. Ei saatana, hei. Nyt nopeasti vaan. Niin. Ei siinä on panoksia. Ei ollut panoksia. On tossa noin, mut Miten mä saan sen bensaan tähän vitun paskaa? mä en tiedä. Ui! Apua! Hei! Hei, juu. Varo. Nyt lähdetään. Hei vittu. Ei täällä oo lisää jotain paskaa. Avain. Teemme Mitä tiedä, avaimet tekee? miten ne toimii. Nyt suoja mua ihan pieni hetki. Mä... Noin. Selvä, sit jatkuu Noniin. matka. Oot sä kuollut vielä? Et. Sitten Joo. mun takana. Mennään sinne yläkertaan. Turvaa vähän aikaa. Ja mä tuun tuolta toiselta puolelta. Mä otan tän mukaani. Tässä on kans avain. Vittu. Hei. Hyppää nyt saatana peli. Voi vittu nyt hei. Se tippuu se sun juttu. Saaks sitä enää? Onks niitä Siellä siinä on. vielä? Aha, siinä taas mennä saha. Mitä käy? Mun rupee mennä taas helkki jonkun takia. En tiedä. Selvittikö mä se? Taidettiin. Jep. Hyvä. Night of the Dead. No, se oli kittis kun katoitte. Nähdään ensi kerralla. Se on moro. Morjens.